Eli lanka tuonne ja ensimmäinen lenkki, toinen lenkki ja sitten nokka. Näihin ei tule ollenkaan takalenkkiä, kun nämä on enskan toivoa täynnä. Vappuja. Näin se pelaa. Sitten taitetaan se tulo pohjalle perälenkkiksi. Eli ensin ykkönen, sitten kakkonen, sitten etulenkki ja sitten takalenkki. Ykkönen, kakkonen, kolmonen ja täältä nelonen. Näin. Sitten näitä saa säädettyä tästä irti, niin tätä saa vietyä mihinkä kohtaa haluaa ne lenkit. Ja sitten jos haluaa lyhyemmän, nyt se tekee 9 millin lenkin tähän. Jos haluaa lyhyemmän, niin täältä yhtä ruuvia säätämällä saadaan lenkistä lyhyempi. Voiko nyt näytäpä tänne? Ei näkyykään. Tehdään uusi. Joo, tehdään. Saa siitä leikattua. Nyt tulee lyhyt lenkki. Ja jos haluaa pidentää, niin täältä vähän ruuvia auki. Ja pannaan samahan kohtaan, niin näkyy. Niin nyt se on pitempi. Ja nuota saa samoin etu- ja takalenkkiä, niin niitä saa vietyä tässä mihinkä haluaa. Kuinka tiheälle vain. Ja kun ottaa päästä täältä ruuvit pois, niin voi ottaa toisen noista yksiköistä irti. Saa lyhyemmälle matkalle. Yhdellä maako. Tällainen peli se oli. Ja tuosta vedetään, niin se tulee lenkiksi. Näin.